ja karjalainen, olet esikuvakategoriassa yhtenä ehdokkaana. Olet paralympiakisojen hopeamitalisti ja sinulla on pitkä ura takanasi. Miltä tämmöinen ehdokkuus esikuvana tuntuu henkilökohtaisesti? Mielestäni se oli ennen kaikkea yllätys, mutta iso kunnia. Että en olisi koskaan uskonut, että meidän laji, joka ei paljon mediassa näy, niin sieltä nostetaan sitten ehdokkaaksi. Et kiitos. Kiitos siitä. Sinulla on siinä kovia vastaehdokkaita. Tuomas Sammelvuo, lentopalloammattilainen, ja sitten koko Suomen purjehdusjoukkue tuolta Lontoon olympiaregatasta Weymouthista, niin millä tavalla näet nämä vastaehdokkaat? On kunnia olla heidän joukossa. Heillä toki on pitkä meriitti ja tunnettuus isompi, mitä mulla on varsinkin mediassa. Että eihän mun hopearatakaan paljon näkynyt telkkarissa. Että mä oon tämmöinen vähän niin kuin piilosta julkisuuteen noussut. Ja miten nyt, jos ajatellaan ratsastusurheilua kokonaisuutena, sitten paralympiapuolella, niin kuinka näet, kun olet niin sanotusti myöskin nähnyt tämän ennen sairastumistasi, tämän terveen puolen tästä lajista, niin miten sä näet eron niin tässä arvomaailmassa tämän oman lajisi ympärillä? Mun mielestä 2008 vuoden jälkeen vammaisratsastus on näkynyt enemmän omassa lajiliitossa ja ehkä se on osittain menestyksen myötä, koska 2008 vuodesta arvokisamenestystä on tullut joka vuosi nimenomaan juuri meidän lajissa. Ja kuinka seuraat muita urheilulajeja? Mikä on, niin kun, jos jätetään nyt ratsastusurheilu sivummalle, niin mikä urheilulaji sinua henkilökohtaisesti eniten kiinnostaa? Yleisurheilu. Se ja on aina ollut mulle hyvin lähellä sydäntä ja olen siinä aitoja juossut. Sä oot juossut 100 metriä aitoja? Tai mä olin sen verran nuori, 60 metrin. Okei. Okay. Ja missä seurassa? HKV:ssä. Okei. Okay. Ja sitten mikä on sun suosikkisi vuoden urheilijaksi? Kuka? Mä toivoisin, että se olisi joku vammaisurheilijoista. Ihan vaan sillä, että niin kun paljon on työtä tehty ja työmäärä on taatusti aivan sama kuin terveillä urheilijoilla. Ja nyt menestystä on tänä vuonna tullut niin monella eri vammaisurheilun sektorilla, että toivon mukaan se on sieltä. Vammaisurheilu on ollut myöskin ansaitusti esillä. Tuo Lontoon paralympiakisojen menestys oli aivan vertaansa vailla. Millä tavalla tämä joukkuehenki näkyy siellä kisoissa? Mä oon ollut aikaisemmin Pekingissä yksin Hongkongissa, eli silloin mulla ei ollut tätä muuta joukkuetta lähellä, kun ratsastushan oli siellä Hongkongissa. Niin kyllä tuntui ihan uskomattoman, se tsemppasi paljon ja se tuntui uskomattoman semmoiselle välittömälle ja kaikki oli iloisia toisten menestyksestä ja se myös mahdollisti saada itsestään irti sen viimeisen silauksen. Eli hopeamitalista kuuluu kiitos myös joukkueelle. Kyllä, mun mielestä ihan kaikelle.